Moikka! Tänään tehdään jättikatkarapu Caesar salaatti. Ja Caesar salaattihan on kotoisin Meksikon Tijuanasta. Ja minä olen Hector, teidän oma Caesar salaattikokki. No niin, aloitetaan sitten jättikatkaravujen kypsennyksestä. Eli vähän öljyä pannuun. Ja sen jälkeen nämä jättikatkaravut, jotka laitetaan tänne, niin tosi tärkeä asia on kuivata nämä huolellisesti, että sitä vettä ei tuolla sitten roisku. Eli rapu lähtee aika nopeasti muuttamaan väriään, sitten tulee tuollainen punainen ja sitten tiedetään, että se alkaa kypsymään. Ja kun siitä se läpikultavuus häviää, niin sen jälkeen se rapu on täysin kypsä. Ja kannattaa mieluummin kypsentää vähän liian vähän kuin liian paljon tällaista rapua, että saadaan siitä hyvän makunen. Noin, ravut on vähän saaneet väriä. Lisätään valkosipuli. Pieni pyöräytys vielä, että saadaan valkosipuli pehmeäksi. Suola ja pippuria. Ja sitten sitruunan mehua. Ja sitten tuoretta yrttiä laitetaan oreganoa sinne. Noin, nyt voidaan laittaa ravut sivuun ja lähdetään sitten käsittelemään näitä muita aineksia, mitä salattiin tulee. Tämä salaattipohja, eli täällä pääraaka-aineena on tämä Rooman salaatti, sidesalaatti, täällä monta eri nimeä. Ja sitten siihen sekoitetaan kastike, joka on myöskin siellä pussissa valmiina, eli majoneesia, johon on sitä anjovista lisätty vähän makuaineeksi, myöskin vähän parmesaania. Laitetaan kastike salaatin joukkoon, kevyt nostelu, vähän parmesaania sinne. Ja tämän jälkeen sitten tämä salaattipohja laitetaan tuohon tarjottavan salaatti. Kulhon pohjalle. Noin, nätti, hyvä salaatti. Ja sitten pinnalle nämä ravut, jotka on vähän jäähtyneitä, ettei ole aivan kuumia enää. Sitten vähän vielä pinnalle parmesanjuustoa. Leipä krutonkeja, nekin löytyy sieltä pussista valmiina. Ja muutama yrtti vielä, niin se on siinä. Sitten jälkiruoksi ananassorbetti, eli tässä pakkauksessa on kaksi tämmöistä valmiiksi täytettyä ananaksen puolikasta, jossa on ananassorbeen sisällä. Ja sitten pikku vinkki, eli leikkaa tänne pohjasta tämmöisen pienen viipaleen pois, niin silloin se pysyy nätisti sitten tuossa lautasella, sitä helpompi siitä syödä. Tällaiset herkut tänään täällä Tijuana, Meksiko ja Hector. Me näemme jälleen huomenna. Siihen saakka, moikka!